snowcan. Täh? Se siellä jäätyy. Moro, onko siellä muuten hyviä safkapaikkoja? Raflailta ja Ivetsä. Moro, Sajari. Onhan täällä näin. Jos meni jonnekin hyvää raflaa, niin varmaan te sattuu joku muu kuin tuulikkuu. Ei mennä niin hyvään. Kiitos kysymästä. Mennään ihan semmoinen, missä voi livettä. Tavoin. Ei se säppiin pysy pistämään livejä, niin saadaan katsoa, että joku panemaan vitu sitten. Katoi ensin, että Iippa! Nikke! Nää tiedän, sä oot tommonen kuuttiakessä. Ensin lyö Virakolla ja sitten lyö Iipalla. Voi vittu. On saatana ovella. Mukava lauantaita maalari. Mitäkä hienoa ravintolaa? Ihan rojahit samalla tavalla siihen. Voi perkele! Mitä sanoit? Mitäkä hienoa ravintolaa? Ei. On vain vastaus. Minä en ole ravintolakelpoinen. Ensinnäkään aamulla kumpikaan osata pitää veitä ja haarukkaa silleen, että ne olisi oikein päin. Onhan sille vähän väliä. Ja B, minä en pidä hienoista ravintoloista. Siis mennään semmoisen nimeltään siis näille tuulit. Joo. Meidän pois pelottaa hyvä. Tää on sun rektumissa seuraavan kerran kun nähdään. Tämä pää edellä. No ei olla käyty kyllä tosi pitkä. Ei olla käyty. Pitkilleen. Eli mäkkäri autokaistalle. Niin. Mitä uskot, Sajari? Pääseekö Teemu Puijon portaat ylös? Kohta mennään kokeilemaan. Vie sokki vegaaniravintola, ei kato miten se reagoi. No kun minä saat siis reagoida huonommin. Saattais olla, että minä olisin enemmän vauvasuu. Gusmis. Pääsee nähdään taas kunnon yrjät vatsat yhdessä. Ei ilman kynsiä, siellä kyllä jäätyy munot. Aha, hajoako mulla kaikista takeista vetoketju? Oli jo toinen tuulitakki hetkeä, missä ennen on vetoketju. Pelittää. Kaikki on jo kerralla. Ei ilman kynsiä saa tartuttuu. Ei välttämättä kyltetty, sitä kannustetaan kovasti, jos menee. Voi Anne-Pu. Ei ilman kynsiä. Eikö sulla on tälläkin kyllä joku semmoinen useamman ruokalaji? Se. Kyllä. Mitä sitä keksii? Seuraava kyllitys. Minun jalat eikä sitä juoksemista, ei vittu yhtään. Jos alkuruoka tekisi itse 2 leipää ja valkosipulikettoset siis. Mikä on päällä?
Nimi muutettu. Pitäisikö alkuruoksi tehdä semmoinen, mihin tulee eka kerman ja sitten vaikka juustorippi, sitten tomaattia tai punasipula, en mä tiedä, ja vaikka salaattia ja kurkkua siihen tippaan. Niin, turpos kiinni. Ai vittu, se kieni päivä. Kopaks. Lähti. No, mietin vaan, että haluatko vielä pullossa. Aika täynnä on tuo. Jos pitää käydä jossain tuollaisessa kaupassa isossa, niin... No vaan se leviää. Nyt olisi... Niin, nyt yksäkin. No ja se järjessäkin. Niin, yksi. Niin, no, en mä tiedä, kyllä saako pakko ehkä laittaa yksi pienempi pussi, että se menee kiinni. Se on muuten levällään sillä. Niin, siinä. Katso sitä. Viikonlopun saldo. Tää perkele. Koskahan jämi. Säästä Heikki. Kynnet. Niin. Jep, koko ajan ollut yhden saunajuoman, jos sopii. Vittu, taas noloa kyllä. Ite vähän ehorin viesti. Tuossa. Tämä. Hissi vai portaat? Hissi vai portaat? Mitähän vittua? Ootko tehnyt lenkkiä? Palapelipullot. Niin voi muuten olla. Palapelipullot. Vahva ja itsenäinen. Yppelseni ryypännyt tuo. Vittu. Minä en voi itteni nollaan meidän kantaessa. Ole hyvä. Onhan se nyt kiinni. Onhan se nyt kiinni. No, silleen miten se sai. Perhana.
Oi! Sä teit. En nyt. Ota tämän, niin mä voin kattoo. Ei vittu. Homma isompi auto saat. Jos näin paljon juot. Osta mulle isompi auto. Arppasan sen. Jesarni. No, meni. Meni vitus vitus. Arvoin, et saa auki vielä. Tälleen vähän. Oho. Ota, tie. Sitten... Ei oo menua vielä päätetty. Hieno on. Se sen aikaa. Mitä vittua, täällä on seltseriä vaikka kuinka. Niin ei ne sulle ole. Enkä mä niitä oo ryyppäämässä. Toiset kato säästelee niitä. Pakkaset voi tulla yöllä. Niin. Ihan sama. Otan riskin. Vittu, kun En oo niin. yöllä löyvä auton avaimet. Ja jetsaarikään. Hirveän tiukalla. Vittu kun Kipponen pakotettaa pujon portaassa. Mä en tiedä, varmaan se katupelo silloin, kun kävi torstaina lenkillä. Sen jälkeen se alkoi. Luulit, että se on siitetty kyllä. Katsotaan vielä hirveästi siitä. Marsu mops. Oh. Hoi! Hei! Viikon päästä, jos kävisit tuossa parturissa. Yhteistyöhommia. Ei nää olla yli. Menevä onko se sulla? Vittu, jos tulee tuolta lähellä. Tullu, kiitos. Mitä aina? Aina pitää kiittää. Ai vittu kun koopessa porukka, siellä on ystäviä. Ei oo niin paljon kuin mitä torstaina. Vittu, että oli täynnä kun ajoin autolla. Onko nää puparilaatikot? Kokautista saa ottaa pari. Vain pari. Vai pitäis musta viinipullo? Mä tykkään viinistä, mutta sitä ei tulisi tipsata. Käykään tää auto vähän rikkaalla tai jotain. Eilen tankkasin napsutankin. Niin yleensä kestää vitun pitkään, kun se lähtee se diisari. Niin nyt on mennyt jo 1 pykälä, 50 ei kun 70 kilometriä. Mennään Puijon portaita kävelemään. Käydään pullot pallattamassa ja tehdään ehkä jotain ruokaa tai sitten käydään syömässä.
jotain, mutta ei kovin paljon. Et. Nepalialaista, mikä on niinku esim. Suositun nepalialainen sampo? 20 päivän päästä aukeaa se uusi City Marketin liike. Kauan kerkes soimaan se biisi. Se on nepalialaista. Oon tehnyt esim. Futtersikkeli on tehnyt. Sitten oon tehnyt... Mikä vittu? Norjalla on hyvä nepalilainen. Mikä nimi? Bibimbap on 5/5. Tällä ensi viikolla käydä syömässä. Vandala. Onko se tori alla mulla? Sitä päällä. Mä oon joskus tilannut itse syödään ruokaa, mutta mulla on... Vettä sattaa tuolla. Sinun päästä otasta, eikä sattaa vettä jos jostain. Kopanosto, ei tätä. Kyllä mä muutaman juoman, jos mä tein jotain ruokaa. Mutta ei mitään kännä. Viinit mulla on vähän koukuttu. Naanleipä on kyllä vitulta. Mä ois ottanut sitäkin itse tehdä, ei ollut ihan samanlainen. Mitä? Viini voi mennä kyllä päässä vähän voi. Toki jos otat kaupasta, niin se on vain 8 €. Ei oo räkkäreitä, nyt vittu muistutaan. Apankorpot ja räkkärit vittu. Eikä se vielä tästä. Eikö tässä? En minä muista. Voi vittu. Kun viimeksi jätettiin tähän ja ihmeteltiin, että miksi vittu muut on lähempänä. Hyvää päivää Jere. Voi vittu. Tapu, sä et tee mitään hyvää minun perusterveydelle. Miten niin? Enkin kaikkea tämmöstä liusotet. Toi käytännössä tarkoitti, että koppaksi on sun perusterveys. No se ei itse on. Jotain semmoista sajaria. Ponsetaan tossa sitten. Tuossa tuupa kohti pujon portaassa. Itse sinä tästä puhuit koko viikolla. Oho, jakka. Tätä on vissupullo tuolla. Saapikohan tästä. Täällä on vitun kylmä. Niin, eipähän tuu läskleikki. Olisi luultavasti valittanut, jos täällä olisi ollut liian kuumakin, että on liian kuuma mennä.